tehdään pieni tekstin käsittelyharjoitus selaimella ja muistiolla ja Wordillä. Jos nyt haluamme kopioida vaikkapa Wikipediasta tekniikka-artikkelin ja kopioida sen Wordiin, niin sitä ei välttämättä kannata ihan suoraan kopioida Wordiin, vaan kannattaa kopioida muistion kautta. Muistio on siis tämä Notepad-ohjelma, joka on kaikissa Windowsissa mukana. Se ei ota muotoiluja mukaan, kun tässä on kaikenlaisia muotoiluja, esimerkiksi lihavointia ja sitten linkkejä, sisällysluetteloa ja muuta. Tässä on nyt pitkä artikkeli, paljon tekstiä. Maalaamalla sen voi kopioida, mutta tämä on aika hidasta. Jos on jonkun verran tekstiä kopioitu, voidaan mennä vierityspalkilla alaspäin. Ja sitten Shift eli vaihtonäppäin pohjassa napsauttaa viimeisen sanan loppuun. Niin sitten tulee kaikki teksti valituksi. Sitten hiiren oikea nappula ja kopioi. Kopioidaan se nyt siis muistioon. Niin nyt huomataan, täällä ei ole minkäänlaisia muotoiluja, pelkkää paljasta tekstiä. Ja Ctrl A kopioi kaiken. Ctrl A valitsee kaiken ja Ctrl C sitten kopioi valinnan. Voidaan laittaa se nyt tänne Wordiin. Me teemme myöhemmin sisällysluettelon automaattisesti, joten otetaan tämä tästä pois. Jos sen haluaa tehdä näppäin, niin sitten Shift pohjassa ja nuoli alas. Ja delete. Huomataan, tässä on tämä muokkaa wikitekstiä. Ne on niitä Wikipedian muotoiluja, jotka ei heti näy. Nämä kannattaa nyt ottaa pois Wordissä. Ctrl H, eli se avaa etsi korvaa ikkunan. Ja siinä on nyt muokkaa wikitekstiä, pannaan etsittävä kenttään. Ja korvaava ei mitään. Tyhjennetään kaikki nuo. Korvaa kaikki. 22 tyhjennystä tehtiin. Ja täällä on alhaalla vielä. Tämä on nyt vähän hassu harjoitus, mutta muistio on hyvä väline, jotta saadaan näitä ylimääräisiä muotoiluja pois, jos vaikka sähköpostia kirjoittaa, niin ja kopioi tekstiä jostakin muusta ohjelmasta, niin kannattaa ehkä käyttää muistiota siinä välissä, niin ei tule ylimääräisiä muotoiluita. Otetaanpas lunttilapuksi tästä vielä tämä sisällysluettelo. Me käytämme nimittäin tyylejä Wordissa ja muissakin tekstin käsittelyohjelmissa on tyylejä. Ne ovat rakenteellisia ja ulkoasullisia muotoiluita, määrityksiä. Ja ne löytyvät tältä yläosasta. Tämä on valintanauha nimeltään. Tyyli ryhmässä. Aloitusvälilehdellä on otsikko 1, esimerkiksi tämä tekniikka käsitteestä ja etymologiasta. Painetaan hiirellä otsikko 1 ja mennään sitten alaspäin. Tekninen tieto ja taito, taas otsikko 1, tarkoittaa siis ensimmäisen tason otsikkoa. Tällä on myös pikanäppäin Alt ja numero, tekniikan historia. Kolmas otsikko, se on ensimmäisen tason otsikko,
painetaan Alt ja 1, niin tulee otsikko 1 käyttöön. Mutta se toimii vain suomenkielisessä Wordissä. Englanninkielisessä Wordissä on erilaiset pikanäppäimet. Ja voi kyllä määrittää samoiksikin, mutta ei katsota sitä nyt. Raudan valmistusta, se on kuvateksti. Meillä ei ole tässä nyt kuvia, joten otetaan se pois. Uuden teknisen tuotteen suunnittelun metodiikka Alt ja 1 määrittää otsikon. Sitten tulee 4.1. Se on toisen tason otsikko, vaatimuslista. Alt ja 2 antaa meille sen. Ongelman ratkaisu on Alt ja 2, toisen tason otsikko. Tekniikka ja yhteiskunta, otsikko 1. Ihmisen suhde tekniikkaan on 5.1. Tässä on nyt monta alaotsikkoa. Teknopessimismi, Alt ja 2, tekniikan imperatiivi taas. Jos se ei näy täällä ylärivillä, täällä voidaan ottaa ylimääräiset pois käytöstä. Poistetaan pikatyyliä valikoimasta tuo, niin tulee sitten tuo otsikko 2 näkyviin. Alt ja 2 oli viimeinen alaotsikko liitoskappaleesta. Tekniikka, seuraava pääotsikko, tieteen suhde tekniikkaan. Alt ja 2, tuossa taas olisi kuvatekstejä, mutta ei nyt kaikkia tarvitse ottaa tässä kömpelössä harjoituksessa pois. Alt ja 2, tekniikan evoluutio. 7 kappale on 1-tason otsikko. Ja sitten onkin 2-3 tekniikan tutkimus. On ne liikaa. Täällä olisi listoja, mutta tässä ei nyt katsota listaa vielä. Alt ja 1. Katso myös Alt ja 1, eli ensimmäisen tason otsikko 10 lähteet ja 10.1 viitteet, siis 2. Alt ja 2. Kirjallisuutta, Alt ja 1, aiheesta muualta. Tässä ei nyt viitteistä ole mitään. Myöhemmässä harjoituksessa katsomme, miten me viittauksia teemme. Nyt meillä on paljon otsikoita. Pannaan täällä viittaukset välilehti. Painetaan sinne ja huomataan, täällä ylhäällä lukee nyt sisällysluettelo. Viittaukset välilehti ja sisällysluetteloryhmä. Se antaa meille automaattisen taulukon, automaattisen sisällysluettelon. Siinä oli yksinkertainen sisällysluettelo.